4 desilitraa vehnäjauhoja. 1,5 teelusikkaa leivin jauhetta. 1,5 desilitraa öljypullosta. 1,5 desilitraa maitoa. Lisää suolaa 1,5 teelusikka. Sekoitan ne kaikki, ala kaulita. Uunipelti esiin ja leivin paperi ota. 225 astetta. Pinalle tomaattikastike tai ketsuppi. Sitten kaikki muutkin täytteet tietysti. Päälle kannattaa myös raastaa juustoa. Maitotuotteet vahvistavat luustoa. Kunhan uuni lämmen nyt on kunnolla. Laita pizza sisään, anna paistua. 20 minuuttia keskitasolla. 225 astetta.